Ensinnäkin mieti, millainen firma sä oot. Että oot sä konsulttifirma, oot sä tuotefirma, oot sä teknologiafirma, oot sä kuluttajafirma, oot sä yrityksille myyvä firma, että sä tavallaan ymmärrät, minkä tyyppinen kansainvälistymistaktiikka toimii sulle. Esimerkiksi jos sä oot kuluttajateknologiafirma kuin me, niin tavallaan sä voit olla kansainvälinen niin kuin ensimmäisestä päivästä saakka. Jos sä oot B2B-firma, siinä kannattaa olla vähän konservatiivisempi, koska niin kuin myyntikonttorien perustaminen saattaa olla niin kuin kallista ja aikaa vievää. Eli tavallaan siinä vaiheessa sulla pitää olla aika vahva näyttö siitä, että sinne kannattaa mennä. Ehkä toinen sellainen pointti on se, että lähit sä heti kansainväliseksi tai vähän myöhemmin, niin kannattaa niin kuin rakentaa se sun tuote tai palvelu niin kuin NHL-tasoiseksi. Eli sä rakennat sen niin kuin maailman huippubenchmarkkien mukaan. Eli ei lähdetä rakentaa SM-liigaan, tänne niin kuin härmäliigaan yhtään mitään, vaan otetaan se benchmarkki ulkomailta ja se ambiitiotaso sieltä. Sitten kolmas on se, että se saattaa viedä aikaa, se, että se niin kuin globaali niin kuin menestys tulee. Siinä kannattaa olla kärsivällinen ja sen takia kannattaa olla niin kuin sen kansainvälistymisensä kanssa silleen sopivan varovainen, ettei niin kuin liian paljon niin kuin firmoilla on tullut myös epäonnistumisia siinä, että ne on liian nopeasti perustanut sen konttorinsa sinne ja se on ollut tosi tosi kallista ja se ei olekaan niin kuin vielä myynti lähtenyt vetämään. Eli kannattaa olla silleen, niin kuin, ottaa sille aikansa ja niin kuin, olla silleen, niin kuin sopivan rohkea, mutta myös konservatiivinen. Muille teknologiakehittäjille tai kuluttajateknologiakehittäjille niin kuin vinkkinä toki on se, että vaikka sä oot aloittanut kuluttajapuolelta, niin voi olla, että sun businessmallit löytyy niin kuin B2B-puolelta, mikä on niin kuin meidän tapauksessa juuri näin. Eli kannattaa pitää mielessä, että sun firmassa voi olla monta eri vaihetta. Et me ollaan opittu ihan törkeän kovia ja hyviä niin kuin juttuja sieltä kuluttajapuolelta, suoraan kuluttajille tehtävästä sovelluksesta, mutta nyt kaikki ne opit, me hyödynnetään niitä just täällä B2B- ja healthcare-puolella.